Mä vannon, että mä en halua satuttaa toimittajia, en poliisia, en tietenkään sivullisia. Jos mä vaan saan tämän mun asian kuuluvias, mä saan päättäjät ymmärtää, että tää asia pitää tutkia. When people hide legal documents, you have to ask yourself, what's so dangerous about it? Tekeekö se sille? Tarvitsee Gustafsson. Kuka sen edes olisi voinut tehdä? Mitä vaatii päästä käsiksi todisteisiin ja hävittää ne? Ja miksi joku olisi halunnut tehdä niin? Jos Karon tapauksessa pankki on valehdellut ja oikeus on silti päättänyt pankin hyväksi, niin me ei syytetä vaan pankkiin. Piti jatkossa. Ota ihan rauhasta. Eli on hengittänyt hermokaasu. Jos on kokeillut niitä räjähteitä, se on myös kokeillut, että tapahtuu, kun räjähteet käy. Sindromul Helsinki. Sâmbătă și duminică, de la 4 după masa, numai la Canal de 2.